Johannes Kastajalle on kirkkovuodessa omistettu 6 päivää. Viimeinen näistä on elokuun lopussa vietettävä kuiva Iivana, eli Johannes Kastajan mestauksen muisto. Ortodoksit kunnioittavat Johanneksen mestauksen muistoa paastoamalla sekä pidättäytymällä veitsien ja lautasten käytöstä. Suomessa 1 kirkko viettää praasniekkaa kuivana Iivanana. Aaveniston kesäkirkkoa ympäröi vanha venäläinen hautausmaa ja sen kupeessa on kansalaissodan aikainen punaisten joukkohauta ja muistomerkki. Näissä kalmistoissa lepäävien ikuinen muisto on läsnä tänäänkin, kun kunnioitamme Herran edelläkävijän kärsimyksiä.